Ja oikeinpä on tervetuloa tänne uuden pelailun pariin, jossa tällä kertaa pataan Sonic and All-Stars Racing Transformed-peliä Wii Ulle, johon tuli myös monelle muullekin konsolille ja PClle, mutta Wii U-versiota pelaillaan. Ja ajattelin tähän vuoden loppuun, että tämmöisen vähän nopeamman ja rennomman pelailun, niin saadaan tälleen vauhdikkaasti lopeteltua vuosi. Mutta tässä tullaan tosiaan pelaamaan toi tarinamoodi läpi, tai mikä ikinä onkaan, World Tour, taitaa olla sen niminen. Että sieltä, en tiedä ollenkaan mitä sieltä tulossa vastaan, koska tää on tosiaan blindi pelailu, sitä moni on toivonut, niin otin sitten tästä blindi pelailun. Että joskus omistan tämän kyllä PClle ja on kyllä pelannut tätä ehkä 2 kisaa sieltä World Tourista. Ja tuntui hyvältä tää peli, ja moni on tästä pelistä sanonutkin, että on yksi parhaimmista Mario Kart-klooneista, tai ja jotkut on jopa sanonut, että olisi parempi kuin Mario Kartti. Ja kyllä se niin tuntuu, mitä on PC, se on pelannut niin hyvältä. Mutta tosiaan 2 kisaa on ehkä pelannut vaan. Ja sitten ajattelin nostaa sitten Wii Ulle, kun kuitenkin tykkään enemmän konsolipeleistä sitten, kun Wii Ulla pystyy pelaamaan 5 ihmisessä samaan aikaan. Tämä on hyvä partipelikin ja kaikkea tällaista, mutta en ole tosiaan vielä ehtinyt pelaamaan ollenkaan. Niin lähdetään pidemmittä puhetta tuon tarinamoodin mukaan. Mutta ennen kuin mennään tarinamoodiin, niin mä haluan näyttää yhden hauskan jutun, minkä mä löysin. Kun täältä mennään niinku optionseihin ja audio-optionseihin, niin tämä on hauskaa. What? You're going the wrong way. I'm loving the sound of my own voice. Shame on you. Keep going. Don't do this to me. Higher. Kyllä, hauskaa. En mä tiedä, onko tämä easter egg, vaan mikä vitsi kuitenkin, että pystytään selostusääntä niinku muuttamaan ja hän on hyvin hauska tyyppi ilmeisesti. Mutta tosiaan mennään siis careeriin. Mä oon tänne jo itselleni tehnyt oman ajokortin, tai se ajokortti se tuli automaattisesti, mut siitä näette, en ole pelannut aikaisemmin 0%. Mennään World Tour compete in special events around the globe. Selvä. Ja täällä on ilmeisesti siis 5 erilaista tämmöistä touria ilmeisesti. Ja mennään ensimmäisenä Sunshine Coastille. Ja täällä sitten on kisoja, no mä en päästä tuosta eteenpäin katsoa, mutta kisoja löytyy kuitenkin varmaan monta. Ja on myöskin erilaisia pelimoodeja myös, että täällä on näitä kisoja ja sitten tuossa tuo kypärän kuva, se on niinku reisi. Sitten tuolla on joku tommonen toinen kuva, mitä mä en tiedä vielä mikä se on, mutta tulee muitakin kisoja, mikä on erittäin siistiä, että on eri pelimoodeja. Mutta ensimmäisenä mennään Coastal Cruiseen, joka on ilmeisesti Sonic the Hedgehog-peliin perustava kenttä. Käydään katsoen se, kummonen se on, niin musta tuntuu, että mä silloin joskus PCL testasin, että kummonen on hard, se on erittäin vaikea, se tarkoittaa sitä, että meidän on pakko päästä ekaksi, niin mä luulen, että medium on hyvä, mun mielestä 3 parhaan joukko on semmoinen niin kuin hyvä tähtäys, että toi on pakko päästä ykköseksi, niin se tuntuu vähän liian rankalta. Musta tuntuu, että kun mennään tuohon noin Sonic-tyylisen kenttään, niin joku Sonic-hahmo. Meillä tosiaan, mitä tässä löytyy, niin on Sonicia, Tailsia, Knucklesia, Ai-Aita, ilmeisesti Monkey Ballista, Beat, en tiedä, onko toi Chet Radiosta. Mutta sitten on Ralph, eli Freckit Ralph Disneystä on vierailevana hahmona. Ulala! Oliks toikin Chet Radiosta? En nyt tiedä, mä en tosiaan ole mikään Sonic tai niinku Sega-fani, niin mä en niinku hirveästi näitä hahmoa, mutta siinä on Meme Monkey Ballista kanssa, BD Joe, ilmeisesti Crazy Taxista, Amy Sonicista, Metal Sonic Sonicista ja sitten Alex Kidd. Ei mitään hyömistä. Eikö Alex Kidd ole joku oma pelinsä? Musta tuntuu, että se on sitten siitä, jos se on oma peli. Mutta aloitetaan ihan niin kuin normaali Sonicilla tämä. Että silloin on hyvä aloittaa tämä meidän Let's Playmme, kun menemme Coastal Cruiseen. Ja siinä näkyy jo oikein hieno silmukka. Alright, Sonic the Hedgehog-pelistä tosiaan, sieltä pyöritään tollasia ihmejuttuja. Sitten on joku ihmeellinen mustekala monsteri, mikä ei ole kovin kiva näköinen. Ja sateenkaari on aina hieno nähdä. Get ready, katsois mitä mä en olenkaan muistanut kontrolleja, jos ne toimii. Mut tosta ihmisesti kaustaa joo, ja sitten pääsee vetää kovaa näin ja ohitetaan meemeitä ja kaikki. Ja sitten driftataan. Jeta, oikeesti tuntuu, että drifti niinku tosi tyydyttää. Et vois niinku melkein jopa sanoa, että tietyllä tavalla jopa tyydyttävämmältä kuin tuossa Mario Kartissa, mutta ase, mikä sitten tulee X to use items, okei, toi on, onks tää niinku, oikein tuntuu niinku ikään kuin green shelli.
Second place varoitetaan. Ui, mitä herrajesta sieltä tuli? Oliko joku asetta jotain? Missä se... No, perhana. Missä mä pystyn katsoa taaksepäin? A-sta pystyn katsoa, okei. Driftataan Amy tai Uulelaa pois tieltä, koska täältä tulee Sonic! Speech my name, miten se Sonic sanoo? Speech my game name. Nyt annetaan taaksepäin näitä lumipalloja vähän. Mites se oikein sampu suoraan taaksepäin? Eyes on the road, okei. Ei se katso taaksepäin, koska... Owning the race, jee, ja sit ilmeisesti tostakin stuntteja, joo, tosta toisesta statista tekee stuntteja, missä sit ilmeisesti vähän niinku Crash Team Racingin tyyliin noita, mitä nyt onkaan, mennä sitä reitillä kertaa, noita, mitä boosteja. Ruling the race, kyllä, koska Sonic on niin nopea, ja sit meillä on lumipalloja taaksepäin, reverse hit, blind fire. Mahtavaa. Nyt tulee kuin hirveä hyppilät varmaan. Tähän stunttiin! Yeah! Nyt me sitten jäsen sitten, mutta esimerkiksi mä oon siitä ykkösiä vielä. Ja niin nopea tempo ne musiikki on. Ja mikä tässä on tekevi siistimä kuin Mario Kartista on tää, että radat muuttuu ne välillä. Ja sitten pystyy myös muuttumaan hahmo, niinku näitä ajoneuvoja, että nyt me muututtiin veneeksi. Viimeisellä kierroksella, kun rata meni... Mitä ihme amppareja täällä on, herranjestas. Rata sortui, niin päästään nyt tänne tän ihme... Tän monsterin luokse tästä näin ja näin ilmeisesti boosteja vaan. Joo. Tätä kaikki huutaa Sonicia, koska tää on... Mikä tää on? Ihan sama mun taaksepäin. Mä en tiedä vielä ihan tarkkaan, mitä nämä asiat tekee, mutta... Ei se mitään. Veneelläkin pystyy driftaamaan, mikä on siistiä. Täällä on vähän aaltoa, mutta ei se mitään. Mikä ihme siellä vedessä meni? Näytti jotain kalalta. Mitä tää tekee? Missä on... Ui, me ei pääsi tonne, okei. Okay. Mut sit jos vissi pääsi takas Hitolta! Super Sonic Racing -biisi. Ei vitsi. Mä ajattelin, että tässä on niinku hyvä tämmönen remix. Ui vitsi. Toi siisti musiikki. Kun on tällainen niinku aurinkoinen ja hyvä upbeat biisi. Ai että. Mutta ensimmäinen kisa voitettiin, yes. Se oli helppo. Helppo oli. Event complete. 2 tähteä minulle. Yeah. Hyvä Sonic. Sä oot paras. Sitten se on level juttujakin, okei. Okay. Tää on niinku, vitsi kun toivois, että Mario Kartissakin olisi tällaisia niinku level-systeemeitä ja sit se niinku... Ja sit on niinku vähän niinku achievementtei. Won an event in Ocean View as Sonic or Shadow. Hit an opponent with a weapon while looking backwards. Okei, show off. Ja ne stickerit saa vissi siihen meidän licenssiin tai jotenkin laitettua sinne näytille. En tiedä mitä sit on hyöty, jos mä sen näytillä, mutta ihan siistiä, että on vähän tällaisia niinku... Achievement-tyylisiä. Ensimmäinen kisa suorittu erittäin mallikkaasti. Seuraavaksi mennään Canyon Carnageen, joka on Panzer Dragoonista. Siistiä, en ole ikinä pelannut Panzer Dragoonia, mutta katsotaan miten tästä tulee. Tosiaan mennään taas normaalille, että päästään komparhan joukkoon. Ja onko meidän Panzer Dragoonista ketään hahmoa? Mä en osaa miettiä, mutta mä en usko, että on Disney noita... Disneystä kenttiä. Otetaan vaikka Frekkit Ralfi sitten tähän näin, niin käyttöön. Silloin tosi hyvä speedi, mutta sitten handling ja... Ja tosiaan, mikä toi All-Star-juttu on, niin mä... Se taitaa, jos mä oikein muistan, mitä mä PC-sillä pelaan, niin se on joku semmonen superisku, minkä saa näistä esine-bokseissa. Ja sitten joka hahmolla on vissi joku oma näistä, näin tämmönen niinku All-Star-isku. Erittäin hieno temppelilinna ja jotain hienoa musiikkia on, ja siellä on pelottava lohikärme, jolla on joku ihme tappi tuossa, noin, en tiedä, ja hienoja ruineja, mutta Frekkit Ralfi tuhoaa kaikki, I'm gonna frek it! Mä en tiedä saaks mitään boostilähtöä tai mitään, mutta ainakin, tuolla on niinku omat fysiikatkin tuolla niinku takana olevalla frekking ballilla, mikä on siistiä, siitä. Toi drone. Mä myöskin luin, että jos panen X pois, niin se on puhunut kaikki niinku samaan aikaan. Noin droneit ilmeisesti niinku, ne on tollasii niinku punaisia sellei. Ainakin näyttäis siltä. Ja Frekkit Ralfi drift level 3. Yeah! I'm gonna frek it! Ja sit, kun mä katsoin, että tossa toinen reitti, mutta ei lähtenytkään. Blowfish. Drift file release. Okei, niin se opetti vaan driftaaksi. Minä mun blowfishit sinne. Ja kun ne menee taaksepäin, okei. Okay. On semmosia ikään kuin miinoja varmaankin. Driftaa! Heippa Sonic! Drone, sinä menet sinne Tailsiin. Tapa se hyvää! Second place! I'm gonna frag it! Kun mä reitti mennään tuon niinku boostin ylhäin, mennään sinne mieluummin. Sit siitä... Juuu!
juumist ja aseet kaikki, mutta ei se mitään ja stuntti, yeah! Minä voitan sinut, onko se nyt Meme vai Amy vai kuka siellä edessä on? En tiedä vielä, mutta minä saan sut kyllä kiinni, älä sua sinä huoli. Ja mulla on sulle raketti, joka ilmeisesti missas. Se on Amy siellä, okei. Ja se on huoleröystäs. Mun raketin lähelle, jos aloitat sen mun asenkin siitä. Voi harmi sun kanssas. Mutta minä saan, eikö silloin, sä oot kyllä ammut tosi lähelle mun koko ajan. Ei se mitään, ei se mitään. Drift level 3 täällä, siitä stuntti. Yeah. Ah, sit tuolla niinku sivustuntelakin pystyy vähän niinku ohjaamaan se, sitä ilmalentoa. Mihin mennään, kun niinku se tautti ihmeellisesti muuttuu. Ja nyt musta tuli hirveä niinku tällainen hydrokopterisysteemi. Pysyks mä ampun Blowfishin eteenpäin? Pystyn, okei. Okay. Onko se niinku eteenpäin lähtee niinku tosiaan niinku punaisena? Kilpeinen, mennään sinne päin. Hyvä, sitten drone lähtee aimiin. Voi sitten se tuo vähän kiviä vastaan, mä en nyt tiedä ollenkaan mitä, tee saa stunttia siitä noin ja... sitten taas noita ihme amppareita, mitkä on erittäin mystisiä kyllä. Sitten vähän tehdään se stuntte. Noin, hieno! Satin. Kaksi stunttia tehty, satin erittäin hieno boosti. Ice, okei. Okay. Mähän tosta tehty stuntin. Kaksi stuntia ja västi Blowfishikin siitä vielä. Mennään tuohon noin tie, ei kun ammutan taksipaikassa, että tuossa tollanen. Mua kohti. Onks mä voinut mennä tuonne eteenpäin? Joo, sinne. Meni ohi, harmi. Mut nyt drone lähtee. Ota Amy. Ota Amy, please. Mä haluan voittaa Amyn. Arsas, jos törmä seinä, mutta sä et... Fire, nyt tähdätään. Ih! Haha! Haha! Bye bye. Sä et voi mulle mitään. Hih. Miten sitä nyt on? Miten sitä nyt toimii tää kenttä? Sinne lähtee näkin lohikäärme karkoon. Mitä nyt on? Päästiin lentämään helikopterilla, okei. Okay. Ei siinä. Glove. Glove catch attacks before they. Okei, okay, no toinen kuin toinen shield ilmeisesti. Vitsi, tää on olettaa vaikeeta ohjata kyllä. Mulla ei oo nyt invertti päällä näissä, mut musta tuntuu, että mun pitää ehkä vaihtaa in... Tai en mä tiedä, totuks mä tähän näin ohjaukseen, mutta tota, ehkä mä... En mä tiedä, pakko se kyllä käydä vaihtamassa asetuksista invertiksi, koska... Tosi vaikea ohjata näin. Ui vitsi, mitkä drifti. Hirveä, herra jestas. Nyt tota, missäs tota... Kun mä oon nyt ykkösenä, okei, okay, eli ei, mutta tota, minä saatan yläkautta, sit vähän mennä alas sinne, syöksytään, ja siitä sinä. Ja hetkinen, eiku, nyt tota, eiku, mites sitä, koko ajan mun aivot ajattelee niinku inverttinä. Niin sit menee aina vähän niinku miten sattuu tää. Tää kannattaa ampua kyllä sitä vasta täällä näin, että ollaan kaikki samalla linjalla, niin on paljon helpompaa osua nyt sinne! No, meni kyllä niin helposti ohi. Ei, mun pitää pakko ohittaa sut vielä, nyt viimeiset boostit tästä vielä. Damn, no kakkonen. Ihan hyvä, pitää kyllä käydä vaihtaa, mä syytän inverttejä. Tai siis niinku, että ei ollut inverttinä noita ohjauksia, niin mä syytän sitä. Mut hyvä Ralfi, sä sait kakkospaikan. Kyllä. Tää on sun tiketti parempaan elämään. Olen aivan samaa mieltä. Oliko tossa niinku joka hahmolla oma tommonen level-systeemi? Näinkö mä oikein? Vai onko se niinku... En mä tiedä. Mut käydään vaihtamassa asetuksia, niin kun mennään jatkamaan. Okei, nyt päästään tosta portista, missä läpi gate to unlock toista kaksi tähteä. Minähän olin niin hyvä, että sain kaksi tähteä. Drift Challenge on ilmeisesti nämä. Okei, mennään. Mikäs toi on? Onks toi, mikä tossa lukee? Jet Set... Okei, toi on joku Jet Set Radio Future. Downtown Drift. Selvä. Ja tota, Drift Inside Zones to Earn Time. Pass Every Checkpoint to Win. Kaksi Hard Zonea ja... No mennään tällä. Mä en tiedä, kummosi on noin Hard... Jossain Drift Challenge voidaan katsoa, kummosi noin Hard Zoneet on, mut... Katsotaan vielä mediumina, että kummosia on nämä medium-zoonit. Otetaan semmonen. Ja ZZ Radio, musta tuntuu, että... Kenellä olisi paras handlingi? Musta tuntuu, että Beat olisi tuota tuossa ZZ Radiosta. Niin otetaan tämä, sillä on hyvä handlingi ja kaikki, niin mennään Beatillä. Ja ilmeisesti se on niin kuin joka hahmo on oma toi level, koska niin kuin tossa niin kuin jokaisessa hahmossa olisi niin kuin oma niin kuin level. Että siinä on niin kuin level 1 tämmöistä, niin mä ainakin olettaisin, että se olisi niin. Oh yeah, nyt on kunnon tämmöstä ihme hip-hoppi, räppi juttu, mikä sopii ZZ Radioon tosi hyvin, vaikka mä sitäkään koskaan pelannut. Mutta tota, on kyllä nähnyt, että kummonen se peli on, niin
Näyttää mielenkiintoiselta. Katsotaan, miten onnistunut mun driftaaminen. Tää on muuten hieno minkiä. Täytyy sanoa. Drifting zones to gain time. Okei, okay, eli niinku... Okei, okay, eli se on noin niinku leveä. Se on ilmeisesti varmaankin sitten tota... Ei niin leveä, jos tota vetää niitä hard checkpointteja. Voinko mä käyttää ton tota... Boostin jossain vaiheessa, jos mä nyt vaikka... Siitä hienosti menee sinne. Checkpoint, yeah, ja aika riittää todella hyvin. Kaikki boostit talteen, että ehditään, ja nyt meni kyllä vähän tota, miten sattu. Mutta esimerkiksi onneksi meillä on aikaa. Sitten sinne, yeah, checkpoint. Ja ilmeisesti me saatiin vain yksi boosti per kisa, niin ei sitä olisi varmaan tohon välttämättä kannattanut käyttää, mutta esimerkiksi sinne, 12 sekuntia, 10, 9, 8, vielä boost, tai drift, stuntti, hyvä, yes, 6, 5, 4, 3, nyt hyvät driftaukset, nyt tarvitaan paljon aikaa, yes, nyt tota, tästä kunnon isot boostit sinne, yksi gate left, ja siinä, yllättävän niinku tiukalle meni, vaikka media minä oltiin. Harjilla haskalous on varmasti sitten tosi vaikeeta. Mut jano, 8 zonea päästiin ja... En voikaan voittaa biittiä. Kyllä. Ja sinä saat... Melkein pääset kakkoslevelille jo. Ja saatiin Shibuya downtown kenttä. Okei, asiat tulee tota niinku oikein jakautuukin tähän alueen vielä kahtia, mutta nyt on Afterburner-pelistä Battle Zone Blast-kilpailu. Mä en tiedä ollenkaan mikä tota hahmo olisi Afterburnerista, mutta tota, ehkä Afterburneri, ehkä tota Metal Sonic näyttää kyllä aika Afterburner-tyypiltä. Niin otetaan nyt vaikka se. Kyllä, ja tota mikä he? Hä? Pystyn niinku ikään kuin modaamaan tän niinku tän. No mennään standardilla, toi on tota hämmentävää. Hämmentävää, en tiedä, että tollanenkin on mahdollista. Nyt näyttää siistiltä kentältä, tässä on varmaan tosi paljon lentelyä ja ollaan ilmeisesti tämmösen lento... Oh! Siellä on sota menossa ja... Päästään varmaan lentelemään nytten keskellä, mikä on erittäin siistiä ja hyvää musiikki, yeah, yeah. Get ready, kyllä. Metal Sonic on aina valmiina. Ja siitä lähtee. Okei, okay, yllättävän hidastaminen musiikki tulikin, mä odotin niin kuin paljon nopeampaa, mutta ei se mitään pääset, me päästään tänne kunnon kiitoradalle ja sitten lentämään. Nyt mulla on inverti, niin nyt ehkä mun pitäisi vähän osatakin lentää paremmin. Sinä ammut sinne eteen, ja siitä hienosti osuus long shot. Freeze Claff on hyvä, pistää tuohon perään noin, niin hyvin menee, sitten laskeudutaan toiselle tukialukselle, yeah! Tuki, tässä on kyllä ihan hyvä tämä niinku rockimusiikki. Drifta ja tapa uudella, mennä sinne boostiin, sitten siitä, ja sitten stuntti, ja sitten mennä veneeseen, okei. Okay. Pystyisikö tossa niinku tekemään niin, että niinku mä pystyisin, jos mä hyppäisin tuolla, mä pystyisin siitä niinku menemään lentokonetilaan vielä. Ja niinku, että pystyy menemään sekä niinku oi sit tästä mut tulee, okei. Vitsi, tää on niin siis sitä niinku muuntuminen. Okei, se tosiaan siitä, mikäs... Blowfish drops an explosive surprise, okei. Se on hyvä tehdä tohon noin heti, kun muututaan tähän näin. Sitten siihen keskelle tietää tommonen blowfish, niin hyvin menee. Ja tosi ilmeisesti näkyy menee joku salarikin tosta noin vierestä. Tai jotain ainakin olin näkeminen. Drone, mene Frekit Ralphiin! Ota se kiinni. Hän on minun ikävä vastustajani. Takanta ei tuossa ketään pahaa. Sinne nouse! Hyvä, saa siitä vielä. Blowfish! Pysykö mä jääkö se ilmaisma? Jääsejä siihen leijumaan. Kuka se on nyt? Kenellä on All-Star? En tiedä, mutta ainakin nyt tuli joku All-Star-musiikki tähän näin. Okei, sit tulee tommonen drone. Ei! Mä en ehtinyt ampua sitä taaksepäin. Tai en mä tiedä, ehtisikö mä. Mutta tota, on taas noita ihme amppareita. Ei voi mitään, osu sen niihin. Mennään sitten ottamaan boostit täältä talteen. Yeah! Mä haluan nyt katsoa, että niinku, et tuleeko tossa niinku, että mä pääsen niinku lentämään tosta. Transform boost. Sitten tohon noin ja... Joo! Joo, mä pääsen tähän
siellä yhä oli kuolikko, mä en saanut sitä harmi. Mut sut mä sain. Blowfish siihen boostin hyvistä ja siinä tuonikin... Mä ilmeisesti osusin Alex Kittiin tai jotain. En tiedä. Nyt katson kanssa, kun mä olin näkeminen jonkun salarin tossa. Niinku, että jos tästä lähtee, että niinku tosta seinästä. Joo, Fregitrahi meni sinne myös. Siitä... Onpas muuten ahdas salari, pitää oikein tarkkana katsoa, että kun sinne menee. Okei, nyt mulla on kolmantena, missä oli vähän huono idea mennä sen salariin kyllä, mutta nyt me saadaan tippu yhtään sijaa alemmaks. Mä pystyn ilmassakin tekemään. Pysyks mä niinku... mä pystyn niinku tosta tatista niinku täytti ohjaamaan vielä niinku suuntaan kanssa mihin menee. Sitten mä pystyn niinku tekee silmukon ylös ja alas. Hei, mä saan Ostarin! Musta tuli joku superlentokone juttu. Ja mä muu tulen kanssa niinku autoksi, vaan menen täällä. Okei. Siinä oli All-Star. Nättiin. Päästä ainakin kakkoseksi, mikä on erittäin kiva. Stunttiin. Meillä oli veneellä, koska tää osaa ainakin aseita. Ja sit täällä oli näitä boosteja. Ja sit tosta sai ton aseen, millä me voidaan ehkä... Nice! It's ice! Nice! Nyt sinne! Ei meni kyllä ihan niinku niin huti, että huh. Fireworks, Armentu, fly! Se oli kyllä aika lähellä, mutta... Harmi, ettei onnistunut. Nyt mä menen kyllä salariin. Mä en uskalla, mä en halua riskerata mun toista sijaa. Blowfish, nyt mun on tämä tässä näin, minkä mä voin ampua taaksepäin. Ja maali, kakkonen. Sonic's my name, speaks my game. Paitsi, että mä olen metallinen, mutta ei si mitään. Toinen on hyvä olla. Sanoksi mitään? Yksi alkaa piipidiivi, okei. Mutta sain juttuja, se ai sä oot ilmeisesti, okei. Sä et voi enää saada leveliä, kun sä oot tommonen tähti. Selvä. Onks se tähti sitten niinku ikään kuin maksimi toi leveli tai jotain? Racing Transform, turn all star. Arrow of Light, frozen opponent with ice arrow at least 10 meters away. Item hog, collected 20 items in a race. Alright, hieno, lisää stickereitä on aina kiva saada. Musta tuntuu, että tähän on hyvä lopettaa tämä ensimmäinen osa. Kiitos paljon, kun katselitte tämän, ja tulkaa mukaan ensi kerralla, kun jatkamme Sonic and All-Stars Racing Transformed-peliä, mikä on erittäin hyvältä vaikutti tämä peli, että miltä nyt kun näin pitkään mä en ole tosiaan tässä pelissä ikinä päässyt. Että sitten on joku ihme juttu tuon ylhäällä, mä en tiedä, onko se joku boss fight vai niinku mikä se on. Ja sitten tuo on taas jotain lisää, ja niinku, en tiedä yhtä, että mitä nyt oikein... Miten jatkuu, mutta tulkaa mukaan ensi kerralla, kun menemme katsomaan, mitä tämä haarautuva reitti meille tuo tullessaan. Tulkaa mukaan silloin, ja siinä se on. Moi moi!